Tänä vuonna joulukalenterin kuvaukset aloitettiin Kuhmalahdella Jarkko Hoivalan luota ja siellä vietettiin tosi mukava päivä. Päästiin ajeleen muun muassa Setorilla ja lisäksi että kuultiin myös jokaisesta traktorista jotakin. Moro vaan kaikille valmettihenkisille ja traktorihenkisille. Ollaan täällä Kuhmalahdella mökillä ja mä oon Hoivalan Jarkko ja harrastan näitä vanhoja traktoreita, kuten ehkä kuvasta näkyy. Tästä itse kaikki lähti joskus 83 vuonna, kun isä osti mökkitraktorista tommosen vanhan Setori 25K-malli. Mä olin joku 6 vanha ja sitten kun jalat yltti polkimille, niin sai sitä ajella sillä, mutta piti aina kysyä lupani. Siinä sitten rupesi muhiin ajatus, että jos ostaa oman Setorin, niin ei tarvitse kysyä lupia, saa ajella silloin kun haluaa. Sitten 10-vuotiaana ostin sitten ensimmäisen oman Setorin, semmoinen vähän moottorivikainen, niin isä sitten neuvoi ja mä tein 10 vanhan siihen moottoriremontin. Ja tänä päivänä se on tuo Tampereella semmoisen ravintolan maskottiraktorina. Tämä tässä on sitten toinen traktori, minkä ostin. Tai samana päivänä ostin pari muutakin, eli 3 traktoria yhteensä. 14.7.89. Ne oli tarjouksessa nämä Setorit siihen aikaan, että ei maksanut paljon mitään. Tää oli tosiaan, moottori oli auki ja siinä jälleen kerran tein siihen moottoriremonti. Ei se oikeastaan muuta ole sen jälkeen tarvinnut tehdäkään, että hyvin tulee savua ja ääntä. Tämä on sitten taas myöskin Setori, ostettu samana päivänä kuin tuo äskeinen. Ja tässä ei ollut renkaita. Tämä oli joskus 70-luvulla. Moottori vaan sammunut. Oli nostettu sitten jonkin metsän laitaa ja sieltä sitten löysin tämän ja ostin kun halvalla sai. Nyt se käy ja kukkuu kyllä. Suht hyvässä kunnossa. Joo, tää on 22 tonnin Setori. Myöskin ostettu silloin samana päivänä kuin noin pari edellistä. Ja tämä oli tuossa läheisessä saaressa ja talvella se sieltä hinattiin jäitä pitkin pois. Ja petoraktori upposi tuossa rannassa tuonne järveen ja naapuri-isännä piti tulla sitten Ford 9700-satasella nykäiseen sieltä se petoraktori. Päästiin kaikki kunnialla perille ja siihen on kasvanut jonkinmoista revuttia tullut tehtyä. Hieman erinäköinen kuin mitä silloin ostaisi. Siinä on tommonen harmaa verkustonni, vuosimallia 49. Se on moottori täysin läpikäyty. Nyskimet, jarrut. Sieltä puolustu ja maalattu yli 30 vuotta sitten. Vähän alkaa tuo ikänäkin. Tässä on David Brown 25D, 56-vuoden mallia. Moottorin kanssa tehty remontti, kun oli niin pirun väliä joskus. Ja tää on viimeisin oikeastaan, mitä on ollut
vähän niin kuin aktiivimaatalouskäytössä. Pari vuotta oli semmoisessa pelto-osuuskunnassa ihan vuokraraktorina siellä tekemässä maatöitä. Hyvin pärjässä, ei tullut mitään vikoja. Suosittelen, jos näinkin hyviä vehkeitä. Joo, tää on sitten supersetori. 57 vuoden mallia ja tää on mun niin sanottu ylioppilaslahja. Olin 7 luokalla, vanhemmat kysyivät, mitä mä haluan sitten ylioppilaslahjaksi, jos mä menen lukioon, niin sanoin, että supersetori. Ja että se kannattaa ostaa silloin jo, kun olin 7, eikä vasta sitten, kun lukiosta valmistuin. Niin hinta nousi koko ajan ja oikeassa oli. Tää on taas ollut tämmönen, vähän ruvennut ehostelemaan sitä ja kevyt koneremontti tossa tuli tehtyä just tänä kesänä. Ja saa nähdä, saako vielä tänä syksynä sitten käyntiin, että on vielä testannut. Tässä on Setor 25N, eli tämmönen suora etuakselinen versio, hieman harvinaisempi. Tää oli kans semmonen romu, kun tuolta Pohjanmaalta haettiin. Moottoriremontti tuli tehtyä ja jarrut. Ja hieman tämmönen kevyt maalaus tähän, mutta tää nyt menee uusiksi tää maalaus. Tää voisi ihan niin sanotusti entisöidä, että on aika hyvä aihio semmoiseen hommaan. Ja ihan töitäkin on tällä tullut tehtyä, että kynnettyä ja perälevyhommia ja sen semmoista. Tässä on sitten vähän harvinaisempi Suomessa. MAN 2L3, 56 vuoden mallia. 2-pyttöinen diiseli. Ja tää siis on semmoisessa pellon laidalla. Oli kanssa edes joku 15 vuotta. Sitten saatiin tontille tää, niin putsattiin vaan noin polttoainesuodattimet ja vaihdettiin öljyt ja ensimmäisellä startilla käyntiin lähti, että saksalaista laatua. No niin, tässä on tämä meidän pikkuvalmetti. Tällainen mukava pikkuraktori. Ja varmaan katsoitkin siellä tämmösiä joskus nähnyt. Tää on 54 vuoden mallia ja 15, kuten huomaa, tässä on tää ohjaustanko tuossa etupuolella. Ja täysin originaalikunnossa, että ei ole tarvinnut mitään tehdä. Että ne teki Tourulassa kerralla laatutavaraa, niin ei tarvitse korjailla. Tässä on sitten Nuffieltti, DM4, 56 vuoden mallia. Hankittaessa oli moottori jumissa, mutta talven ylittä siinä lioteltiin. Keväällä sitten nitkuteltiin moottori pyöriin ja tää lähti sitten startista käyntiin. Ja ei ole kans kummempia tarvinnut tehdä. Mukava peli ja voimaa löytyy. Ruosteissa että oli useammassa osassa ja osia puuttu. Tämän 4 vuotta siinä meni, kun tämän kursi kokoon ja hankki puuttuvat osat. Ja nyt toimii, kaikki lähtee startista käyntiin ja valot toimii, jarrut toimii, kaikki toimii. No niin, tässä on tämmönen pikkuvikainen setori sitten. 52 vuosmallia. Ja joskus 70-luvulla kanssa purettu ja edetty mettään seisoo. Männät oli täynnä multaa ja havunneulasia ja lehtiä. Mutta täytyy sanoa, että tässä on tiivein kone, mitä näistä ulantaraktoreita on. Että pistin
naftaa männän päälle ja se on siellä vieläkin. Että ei ole vuotanut. Mutta vähän renkaita tarvittisi. Moottoriin vähän sisuskaluja ja ehkä jotain pientä. No, oikein hyvää joulun aikaa kaikille valmetti ihmisille ja traktori-ihmisille. Ollaan kilttejä ja räplätään koneita.